mitä raaimmalla tavalla, läpi pään, läpi aivojen ammuttu. Minulta he ovat riistäneet armaani, puolisoni, ystäväni, veljeni, koko elämäni, toisen puolen sieluani sekä pieneltä sinikalta isäkultansa. Näin kirjoitti päiväkirjassaan Alma Fuula kesällä 1918. Tervetuloa tähän Altto-matinään, joka on omistettu Toivo Fuulan musiikille ja autoteoksille. Tänä vuonna tulee kuluneeksi 100 vuotta säveltää Toivo Fuulan kuolevasta. Hän menehtyi Viipurissa vappuna 1918 saamaansa ampumahaavaan ollessaan vasta 34-vuotias. Toivo Timoteus Fuula syntyi 7.7.1883 Alavuudella lestadiolaisperheen esikoisena. Perheeseen syntyi vielä 7 sisarta, joista 3 eli aikuisikään asti. Kuvassa näkyvä pikkupoika Jaloa Usko Fuula on isoisäni. Perhe varttui Vaasassa ja Toivo haaveili merelle lähdöstä. Hän oli omilla rahoillaan ostanut itselleen viulun, että saisi merellä ollessaan sillä musiikillisen janonsa tyydytetyksi. Musiikki kumminkin voitti ja Toivo lähti opiskelemaan Helsingin musiikkiopistoon nykyiseen taideyliopiston Sibelius-akatemiaan vuonna 1900 ollessaan vasta 17-vuotias. Martin Wegeliusta, silloista musiikkiopiston perustajaa ja johtajaa, on kiittäminen Toivon vapaa-oppilaspaikasta, jota yleensä ensimmäisen lukuvuoden opiskelijoille myönnetty. Toivon pääaineena oli viulunsoitto ja sivuaineena pianosoitto. Lisäksi oli sävellysopintoja opettajana Martin Wegelius. Opintoja kumminkin leimasi ankara köyhyys. Rahaa ei riittänyt ruokaan, saati pianon vuokraamiseen tai asunnon lämmittämiseen. Toivo joutui palaamaan Vaasaan vanhempiensa luokse vuonna 1903. Vaasassa ollessaan hän antoi soittotunteja ja johti amatööriorkesteria. Vaasassa hän sävelsi Eino Lennon tekstin 2 suomalaisen laulumusiikin tunnetuimmista teoksista, Syystunnelman ja Aamulaulun. Alussa kuulemanne Aamulaulun käsikirjoitus löytyy Helsingin yliopiston kirjastosta. Alttoversio on kirjoitettu A-duurin toisin kuin lauluversio, joka on G-duurissa, ja 2 viimeistä tahtiakin eroavat lauluversiosta. Vaasassa ollessaan Toivo kiflautui luokkatoverinsa Silja Valon kanssa, jonka oli tuntenut jo 7-vuotiaasta lähtien. Naimisiin he menivät tammikuussa 1905 ja saman vuoden toukokuussa syntyi tytär Aune. Hän kuitenkin menehtyi muutaman kuukauden ikäisenä. Seuraavaksi kuultavassa kehtolaulussa innoituksen lähteenä on ilmeisesti ollut Toivon tytär Aune. Thank you.
tammikuussa 1906 Toivo Kuula pääsi jatkamaan opintoja Helsingin musiikkiopistossa. Lainan suositukset oli kirjoittanut säveltäjä Sel Walmgren tutustuttuaan Toivon teoksiin ja kehotti häntä jatkamaan opintojaan. Opinnot jatkuivat Martti Wegeliuksen johdolla, mutta tämä kuolema keväällä 1906 oli suuri isku hyvään vauhtiin päässeelle Toivolle. Syksyllä 1906 sävellyksen opettajaksi ja musiikkiopiston rehtoriksi tuli Armas Järnefelt. Se sopi hyvin Toivolle, koska Armaksen tapana oli puhua ensin suomeksi ja vasta sitten ruotsiksi. Järnefeltille Toivo näytti seuraavaksi kuultavaa Satu illasta teosta altaviululle ja pianolle. Teos on ensin kirjoitettu altaviululle ja pianolle ja aiheuttan sitten myöhemmin käytetty sarjassa pianolle satukuvia. Satukuva kertoo Aleksis Kiven 7 veljeksestä ja veljeksestä vanhin Juhani kertoo tarinaa jäniksestä, joka joutuu lähtemään yksin suureen maailmaan. Mitä sanoit, veljeni? Ei maassa eikä taivaassa ole paikkaa niin rakasta kuin se, jossa synnyimme ja kasvoimme, ja jonka kanteleilla pieninä piimakartaisina piehtaroitselimme. Tosin musertaa sydäntämme jäähyväs hetki, sillä kotopensas on jänöllekin rakas. Kuinka sanoi emojänisenne, koska hän, huomaten itsensä uudestaan tiineeksi, käski pienen poikansa luontansa pois tulevien tieltä. Lähdepäs jo matkallasi, poikaseni, pienaiseni, ja muista aina mitä sanon, missä reppu, siinä vivu, missä laukku, siinä loukku. Niin hän sanoi pojallensa ja läksi poika taaputtamaan pois. Hän taaputteli, töllitteli pitkin ahoa ja nummen syrjään, töllötteli, alkinen huuli vilpittömässä irvissä. Niin asteli hän kodostansa ja murheellisesti paistoi ilta.
Koivuniemen köörissä laulajan Toivo Kuulan Keinutan kaipua hänen omalla johdollaan. Se on kovasti kaunis ja tunteellinen sävellys. Kuula oli iloinen, kun olin aina puvussa ja sanoin, että minun pitäisi sitä aina kantaa. Hänen ehdotti Gandalfin kanssa, että se panisi sen huomennakin päälle, mutta eihän ne tantit anna panna muuta kuin valkean. Ja muutamat voisivat luulla, että minä tahdon jollain tavoin herättää huomiota. Aina pukuun pukeutunut nainen oli Alma Silventoinen. Hänestä tuli Toivo Kuulan yksin laulujen esittäjä ja innoittaja. Seuraavaksi kuultavaa liiviä Alma säesti pianolla Toivon soittaessa sitä itse alttoviululla. Teos on sävelletty alttoviululle ja pianolle ja näitä aiheita ei ole käytetty missään muissa teoksissa. Toivo Kuula piti teosta merkittävänä, koska merkitsi sen ensimmäisen sävellysluetteloonsa. Samoihin aikoihin sävelletyssä tai aloitetussa valssikaaprisista on sävelletty 2/3 ja täydennetty vuonna 2016 loppuun asti. Thank you.
ja vapaa luonto. Etelä-Pohjanmaan mittaamattomat suot ja silmiin kantamattomat lakeut. Urjuus, uljaat hevoset, punainen ja lämmin veri ja vankkien kalisevat kahveet. Niissä on tunnetta ja repäisevää voimaa. Niissä sisun purkauksia ja salamoivaa vihaa ja repäisevintä iloa. Olen nyt oikein niiden kaikista villeimpien puukkojunkarien keskuudessa, ja kun sinä illalla taivasta katsot ja näet iltaruskon puneltavan ja sitten sammuvan, niin se sammuu siihen maahan, missä minä olen. Näin kirjoitti Toivo Kuula Almalle kesällä 1907. Toivo Kuula oli saanut eteläpohjalaisen osakunnan 50 markan apurahan kerätäkseen kansanlauluja Etelä-Pohjanmaalta. Haluttiin palavasti osoittaa, ettei Etelä-Pohjanmaa ollut huonompi kuin Karjala tai Savo, joita yleensä pidettiin varsinaisena laulumaina. Toivo Kuula keräsi yhteensä 262 kansanlaulua ja 34 polskaa. Hän käytti materiaalia orkesteriteoksissaan ja on sovittanut viululle ja pianolle 12 eteläpohjalaista kansanlaulua, joista soitan nyt 2. Minulla oli kurssitutkinto laulussa, viimeinen tutkintoni musiikkiopistossa. Nyt siis alkaa aika kehittää itsensä yhä suurempaan täydellisyyteen. Saan nyt opistosta päästötodistukset ja sinä, ystävät, saat myös. Toivo Kuulan ensimmäinen sävellyskonsertti pidettiin 7.10.1908 Helsingin yliopiston juhlasalissa. Pääteoksena oli pianotrio A-duuri ja viulusonatti E-moll sekä yksinlauluja Aamulla ja Syystunnelma sekä Almalle omistetut Tuijotin tulehan kauan, Suutelo, Kesällä kirkkomaa ja Epilogi. Arvostelussa katsottiin, että Kuulan edellä oli enää Jean Sibelius. Sibelius olikin Toivon merkittävä tukija ja viimeisen lukuvuoden opettaja. Sibeliuksen ansiosta Toivo Kuula sai Suomen valtion
4000 markan stipendin 2 vuoden ulkomailla opiskelua varten. Toivo lähti Italiaan, Bolognan opiskelemaan sävellystä ja samaa matkaa Italiaan yksin laulua lähti opiskelemaan Alma Silventoon. Italiassa päästiin viettämään ensimmäistä yhteistä joulua. Hankimme jonkun kuusenoksan mukaan joulukuuseksi ja panimme sen seinään sekä ripotimme pumpulia päälle. Sain Ammilta lompakon joululahjaksi ja ostin hänelle matkalaukun. Jouluaatto, suuri juhla lähestyi. Pukeuduimme juhlapukuun ja olimme valmiit ottamaan vastaan. Lauloimme, soitimme, söimme hedelmiä, joimme kuumaa maitoa sekä joulutorttuja ja niin yritimme kaikin voimin pitää joulua. Hiljaista oli ympärillä. Ulkona tuiskusi lunta. Me lueskelimme runoja ja kaunokirjallisuutta, mitä meillä oli. Vaan oudolta tuntui. Puuttui jotain. Puuttui oma isänmaan jalkojen alta. Ei ollut riemua, jota jouluaattona on, vaan oli rauhallisuus. Mystinen rauhallisuus. Ulkomailla opiskelu oli Toivolle ja Almalle niin upea kokemus, että he päättivät jatkaa opintojaan Pariisissa. Syksy 1909 oli nuorille elämän parasta aikaa. Pariisissa heidän suhteettaan ei kuiskuttu eikä heitä silmään. Päästiin jälleen viettämään yhteistä joulua. Vuoden 1910 tammikuussa Toivo Kuulan piti päättää, ottaisiko hän vastaan joulukuussa saamansa työtarjouksen. Oulun soitannollisen seuran puheenjohtaja, kaupunginlääkäri Seth Granberg oli pyytänyt häntä kapellimestariksi Ouluun. Hyvähän se tekee saada tottua orkesteriin ja omin päässä sen kanssa rehkiä, etenkin kun tulen Helsingissä ensikonsertissani esittämään tykkänään orkesterisävellyksiä. Mikä tärkeintä, kapellimestarina Toivo saisi lopultakin säännölliset tulot. Palkka oli ratkaiseva tekijä, kun hän sanoi suoraan Levi Madetealle: älä toivo minusta suurta hyötyä kotikaupungillesi, sillä minun täytyy ottaa paikka vastaan enemmän velkojeni kuin innostuksen tähden. Joulu 1910 oli tulossa, mutta sitä Toivo ja Alma eivät tällä kertaa voisi viettää yhdessä. Niinpä lahjat annettiin jo etukäteen. Alma antoi Toivolle uuden nuottisalkun ja Toivo taas Almalle kauniit keltaiset sukset. Kyllä niissä passaa sitten hiihtää, Alma iloitsi. Oli niitä ylpeillen näyttänyt kaikille, kumpa nyt tulisi joku suotuisia ilmoja hiihtämisellä. Vanhempiensa luokse Vaasaan Toivo ei voinut mennä, koska siellä asui hänen vaimonsa Silja. Tulen viettämään joulua Sovijärven luona. Onpa kuin nämä ihmiset säälisivät minua, että täytyy yksin joulua viettää, ja siitä syystä en kehdannut kieltää. Toivo antoi kuvassa vasemmalle näkyvälle ystävälleen Kaleva-lehden päätoimittajalle Kaarlo Sovijärvelle joululahjaksi sävellyksen viululle ja pianolle. Se oli ensin käyttötarkoituksensa mukaan nimeltään joululaulu, mutta sai myöhemmin nimekseen Sanaton laulu.
minulla taas ovat. Toivon konserttipäivänä 20. päivänä helmikuuta 1911 oli kauhea lumipyry ja tuulispää. Niin että pelkäsimme, miten mahtaa tulla väkeä, vaan yleisöä tuli kuitenkin paljon. Jo vaikea, mestarillinen fuuga herätti salissa suosiomyrskyn, ja sen jälkeen innostus yhä kasvoi. Sviitissä piti pohjalainen laulu toistaa. Se kuului todellakin ihanalta. Niin leveä laulava laulu ja niin hienosti sovitettu jousiorkesterille. Maisemassa pidin etenkin Englannin torven somusta. Hämärän laulu kaikui syvän ja tumman leveänä. Merenkylpiäneidot herätti myös suosion myrskyn salissa. Siitä piti yleisö paljon ja Toivo sanoi minun sen laulaneen myöskin hyvästi. Vaan orjanpojan esitys sen jälkeen eivät suosion opetukset tahtoneet tauotakaan. Kyllä se kuuluikin mahtavaa. Suuri kuoro ja orkesteri, kun meren aaltojen vyöry tuli päähän. Toinen sävellyskonsertti oli Toivo Puulan varsinainen läpimurto. Hän palasi kuitenkin takaisin tänne Ouluun ja Kuvaavan Tuomitalosta konsertista saatujen seppeleiden kanssa. Toivo kumminkin irtisanoutui ja lähti ulkomaille säveltämään. Pariisissa ollessaan hän sai asianajajaltaan viestin. Olet vapaa, terveisin Alaviitala. Konserttimatkalla Pietariin 1913 Toivo ja Alma vihdoin saivat pujottaa kihlasormukset sormiinsa. Ah, miten ihanaa, vapauttavaa on saada kantaa sormusta, kiiltävää, sievää Toivon antamaa sormusta, sekä antaa Toivon sormeen samanlainen ikuisuuden merkki. Aivan käteeni vapisi, kun olimme niitä koettelemassa. Kirjoitimme äidille ja isälle ennen kuin panimme ne sormelle. He vastasivat, että voimme tehdä miten haluamme. Nyt ei ihmisten tarvitse luulla, että muuten vaan seurustelemme keskenämme väliaikaisesti. Häitä vietettiin keväällä 1914 Alman vanhempien huvilassa Lappeenrannan Skinnarillassa. Samaan aikaan Helsingin musiikkielämässä tapahtui suuri muutos, kun kaksi kilpailevaa orkesteria yhdistettiin ja perustettiin Helsingin Filharmonian orkesteri. Sen apulaiskapellimestariksi valittiin Toivo Puula. Ensimmäisen maailmansodan sytyttyä kumminkin apulaiskapellimestari toimi lakkautettiin ja Toivo Puula jäi vapaaksi taiteilijaksi. Toivo sai aivan äkkiä arvaamatta tarjouksen tulla Viipurien musiikin ystävän orkesterin johtajaksi. Se tuli ihan yllätyksenä, sillä eihän hän hakenut sinne, vaan hakijoina oli ollut monta muuta säveltäjää ja musiikkimiestä. Olemme järjestäneet elämämme jo niin, että Toivo tekisi tämän talven täällä sävellystyötä, mutta kun monasti olemme olleet kovin vähissä rahoissa, rupesi Toivo ajattelemaan asiaa ja luullakseni menee sinne, kun saa sopimukset tehdyksi. Minä olen ollut kovasti vastaan, sillä se taas hajottaa Toivon aikaa, ja kyllä kai me olisimme tämän talven jotenkuten tulleet toimeen. Nyt olisi siis taas muuttokin edessä. Toivo sanoo, että minä saan päättää. Nyt on Toivo Viipurissa ja saa kai pian aloittaa työnsä siellä. Niin outoa ja tyhjää on kotona ilman Toivoa. Voi kun piti näin käydä. Kun saisi Viipurista asunnon ja kun nyt näkee, miten Toivo tulee siellä toimeen, niin sinne kai muutamme. Hirveän ikävää vaan on näin. Toivo löysi perheelle sopivan asunnon Viipurista 10 kilometriä Pietarin päähän Säiliöltä. Keväällä 1917 oli syntynyt tytär Sinikka ja perhe muutti Säiliölle syksyllä 1917. Siellä perhe-elämä ja luomistyö loisti, kunnes tammikuussa 1918 alkoi verinen sisällissota. Kuulien koti Säiliöllä sijaitsi strategisesti tärkeällä rintamalinjalla, aivan lähellä rataa, jota pitkin punaisille tuli
Rakkaat vanhemmat, huhtikuun 24. päivänä valtasi valkokaarti Säinön ja paraikaa pommittavat Viipuria. Olemme säilyneet tänä jännittävänä aikana ehein avoin ja tervein, ja nyt jouduttuamme omiemme pariin on mielemme erinomaisen valoisa, josta kaikki valtialle kiitos. Saan tämän kirjeen menemään kenttäpostissa ja kiirehdin näin ollen antamaan itsestäni tietoa. Kirjoitat lähemmin tuonnepana. Viipurin vapauttamista juhlittiin vappuna 1918 Viipurin seurahuoneella. Siellä kumaltunut kuula riitautui jääkäreiden kanssa siitä, oliko jääkäreillä vai talonpoikasarmeijalla suurempi osuus Suomen vapauttamisesta. Riita tuli myös siitä, oliko Sibeliuksen säveltämä jääkärivalssi parempi kuin Toivo Kuulan säveltämä suojeluskuntien marssi. Toivo Kuulaan lyötiin nyrkillä kasvoihin ja Kuula veti esiin kaksinevosen viisisille jääkärin niskaan ja siitähän muut jääkärit raivostuivat. Toivo Kuula juoksi pakoon seurahuoneelta, kaatui ja armoa anellutta Kuulaan ammuttiin revolverilla päähän. Sairaalaan vietäessä Toivon pulssia ei enää tuntunut, mutta kamferiruiske kuitenkin vaikutti ja hän jäi kitumaan 18 päiväksi. Alma istui koko ajan vuoteen vierellä ja kirjoitti muistiin miehensä viimeisiä sanoja. Terveisiä Tuonelan puolelta. Olin siellä, mutta ihme, että pelastuin. Minä olin lähes 100 vuoden vanha, kun ensi kertaa näytin itseäni vanhempieni vanhemmille. Minulla on nauleja vasemmassa käsivarressani. Minä löin ne itse. Eikös hiiret ole tavallisesti mustia? Mutta mitä merkitsee valkoinen hiiri? Eikö se ole kuolema? Tuossa vain hyppii kaikki sammakot ja sisiliskot, vaan minä yritän niitä peloitella pois. Tänään on minun 1000-vuotinen valtakunta. Julistakaa se maailmalle. Nyt soitto jää aamulla. Oboe ja klarinetti soi. Minulla on kiire. Minä panen sinut ensin kuusen alle, sitten menen itse. Sodan verisiä haavoja ei haluttu repiä auki, mutta hautajaiset olivat näyttävät. Kuolin ilmoituksessa Alma toi tietoon oikean kuolin syyn. Viipurissa ja Helsingissä hautajaisissa oli koko Suomen musiikkielämän johto. Alma ei koskaan tervehtynyt tai toivonut miehensä kuolemasta. Hän teki kuitenkin kaikkensa, että Toivo Kuulan musiikki jäisi elämään. Hän jäi yksin 1-vuotiaan Sinikan kanssa. Toivo Kuula on tullut tunnetuksi yksinlaulustaan ja kuoroteoksistaan. Hän on myös käyttänyt mestarillisesti keräämiä kansanlauluja. Sibelius olikin sanonut hänelle, teidän pitää koettaa pysyä virssyssä, että olisitte kansanomainen. Ei kannata nousta rakkeihin ja korkeisiin kauluksiin.